Mikael Jantunen, se oli kotidebyytti sulle Susjengin miesten paidassa. Minkälaisen meno tuntui tänään Hartwall Arenan parketilla? No olihan se hienoa, että pääsi pelaa kotikentälle Suomeen. Vähän oli onneksi jännitys lähtenyt, kun oli päässyt tekemään debyytin tuolla Virossa jo. Et ei nyt jännittänyt niin paljon, mutta hienohan se oli pelaa kotiyleisö edessä. Ja ottelut Virossa pelattiin ensin ja siellä tuli tiukka voitto. Tänään vähän selvempi voitto. Mikä sun mielestä oli ero näiden kahden pelin välillä? No me opittiin siitä ekasta pelistä, niin mitä piti parantaa, ja sitten me saatiin pari ajan lisää tähän. Sitten me vaan parannettiin omaa peliimme ja se riitti nyt tähän tulokseen. Ja onko valmistautuminen mennyt niihin tuleviin MM-karstoihin niin kuin joukko on toivonut ja odottanut? No näin ensi kertaa on vähän vaikea sanoa, mitä joukko on odottanut, mutta kyllä mä luulen, että tää on ihan hyvin. Hyvin ollaan treenattu ja joukko on ollut hauskaa ja kyllä tästä etenee hyvin. Ja nyt on 3 päivää treeniä, matkustusta ja sitten on tsekkipeli perjantaina vieraissa. Mites sinä, jos oot joukkueessa mukana ja joukkue muuten siihen tulee valmistautumaan? No eiköhän tästä nyt katsota vähän tätä peliäkin, että mitä tässä voi parantaa ja otetaan hyvät asiat mukaan ja sitten vaan katset kohti tsekkiä ja varmaan katsotaan vähän niitä joukkoja. Treenataan vaan kovaa, että ei tässä nyt kauheasti tarvitse muuttaa mitään. Ja sulla varmaan on hinku ja toive lähteä tsekkiin mukaan, kun se 12 pelaa julkista, jotka sinne lähtee keskiviikkoon matkaan. Ois se hienoa. Katsotaan, eiköhän valmennusta oikein, että 12 parasta miestä sinne sitten lähtee. Ois se hienoa.